Tänään palataan taas perusteiden äärelle, nimittäin keskustellaan tällä videolla puskurirahasta. Puskuri on semmoinen, mikä jokaisella ihmisellä täytyisi olla, oli sitten sijoittaja tai ei. Ja keskustellaan tällä videolla, että miten iso sen puskuri nyt kannattaisi oikein olla ja missä tätä puskuria oikein kannattaisi säilyttää. Ja puskuri on ehdottomasti kannattava joka ikiselle ihmiselle, koska se vähentää rahan liittyvää stressiä sekä lainanoton tarvetta. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tosiaan keskustellaan puskurirahasta. Ja ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin pyydän tähän alkuun, että pistä tuosta alhaalta tykkäys meidän pohjaan ja kanavan tilaukseen, jos tämän tyyppinen sisältö kiinnostaa. Mutta heti tähän alkuun käydään läpi se, että mikä on tämä puskuri tai hätäkassa tai puskurirahasto tai täällä on monta erilaista nimeä. Mä itse aina kutsun tätä vaan puskuriksi ja se on se, mitä mä tällä videollakin tuun käyttämään. Mutta yleisimmin tämä puskuri tarkoittaa siis sitä, että sä säästät ylimääräistä rahaa, eli ihan siis euroja, jonnekin pankkitilille ja sä pidät ne siellä siltä varalta, että jos sulla joku päivä tulee tarve nyt jollekin isommalle asialle, jos sulla menee vaikka jääkaappi rikki tai tulee joku yllättävä sairaalakulu tai tulee jotain muuta yllättäviä kuluja, mihin sä et ole varautunut, niin sun ei ole pakko käyttää siihen jotain lainaa tai luottokorttia, vaan sä voit ottaa sieltä sun puskurirahasta ja sit pikkuhiljaa taas kerryttää sinne takas sen täyden puskurirahan sen jälkeen. Ja yleensä puskurin kanssa puhutaan siitä, että olisi hyvä olla ainakin yhden kuukauden menojen verran rahaa siellä säästössä, mutta varsinkin siinä kohtaa, jos on perhettä tai muuten vaan haluaa varautua paremmin, niin sinne voi kerryttää vaikka jopa puolen vuoden menojen verran rahaa. Tää tosiaan kerrytetään ihan jollekin pankkitilille. Teoriassa sä voit tehdä puskurin myös rahastosijoituksista tai velkakirjoista tai jostain muista tämmöisistä sijoituksista, mutta tässä puskurissa kuitenkin tosi tärkeää on se, että se on tosi likvidissä muodossa, eli sä voit tosi nopeasti saada sen sun omalle pankkitilille, ja sit sen lisäksi se on myös semmoisessa muodossa, että se ei menetä arvoaan ainakaan ihan hirveästi siinä aikana, kun se on siellä. Ja tämän takia puskuri onkin järkevintä yleensä pitää jollain erillisellä säästötilillä, varsinkin kun nykyään säästötilille myös maksetaan ihan oikeeta korkoa. Mä linkkaan tuonne descriptioniin mun blogipostauksen, mihin mä päivitän ajankohtaisia säästötilien korkoja. Tässä kuvaushetkellä muun muassa sijoituspalvelu Trade Republic tarjoaa peräti 4% korkoa talletuksille, ja virolainen Big Bank tarjoaa talletuksille 3,7% korkoa. Mutta on näiden säästötilien kanssa myös tarkkana, koska näissä voi olla jonkinlaisia nostorajoituksia, ja tässä sä et todellakaan halua, että sulla on mitään nostorajoituksia niissä rahoissa, mitä sä tarvit ehkä jonain päivänä. Eli sä et halua, että sulla käy niin, että ne onkin lukittuna sinne sit, kun sä tarttisit niitä just tällä hetkellä. Ja tämmönen puskurirahasto voi monelle olla semmoinen ihan itsestäänselvä homma, että tietenkin jokaisella on vähän ylimääräistä säästettynä sinne pankkitilille, mutta sitten taas toisille tuntuu, että tää on ihan semmoista niinku utopistista ajattelua, että ei todellakaan voisi ikinä kuvitellakaan, että mulla olisi mitään ylimääräistä rahaa, että eletään aina palkasta palkkaan ja kaksipäiväinen palkkapäivä. Siellä tilillä on enää 20 euroa, vaikka todellisuudessa tälläkin henkilöllä voisi olla ihan mahdollisuus kerryttää sitä puskuria pikkuhiljaa kuukaudesta toiseen. Tässä täytyy tietenkin siis muistaa se, että sun ei ole pakko heti pistää sivuun vaikka 500 euroa, vaan sä voit aloittaa siitä, että sä kerrytät 5 euroa kuukaudessa, 20 euroa kuukaudessa, 50 euroa kuukaudessa, mikä ikinä onkaan sulle sellainen summa, minkä sä pystyt helposti laittamaan sivuun, ja mitä nopeammin sä aloitat sen kerryttämisen, niin sitä nopeammin sä pääset siihen sun asettamaan tavoitteeseen. Ja jos joku nyt miettii, että minkä ihmeen takia tämmöinen kannattaisi perustaa, niin lyhyesti sanottuna tämä vähentää stressiä. Mulla itsellä ei ole oikeastaan ikinä elämässä ollut mitään kauhean hyvää tämmöistä puskuria, koska mä oon jotenkin tähän mennessä aina halunnut pistää mun ylimääräiset rahat tuottamaan sijoituksiin, mutta nyt kun mä oon 3 vuotta jopa tehnyt tätä yrittäjän hommaa, niin nyt mä oon vihdoin alkanut kerryttämään itselleni kunnollista puskuria ja pakko sanoa, että kyllä nyt jo muutaman kuukauden jälkeen on huomannut sen, että vaikka mulla onkin ollut koko ajan sijoituksissa rahaa ja mulla on tällä hetkellä melkein 30 000 euron sijoitussalkku, niin se on ihan erilainen turvan tunne, kun se raha on tämmöisellä säästötilillä, mistä mä saan nostettua sen nopeimmillaan saman päivän aikana mun normaalille käyttötilille. Ja se ei ole myöskään missään sijoituksissa kiinni, mitä mä en välttämättä haluaisi lähteä myymään, koska mä oon pitkäjänteinen sijoittaja, niin mä en halua lähteä myymään mun sijoituksia, ellei mun ole pakko. Ja se tuo mulle sitten taas erilaista stressiä sen puskurirahan kanssa, jos mä ajattelen mun sijoituksia puskurina. Ja voin siis ihan omasta kokemuksesta nyt suoraan sanoa, että tää todellakin helpottaa semmoista niinku arjen stressaamista rahan kanssa, kun sä mietit, että no, mulla on nyt siellä se 2 000. Esimerkiksi mä nyt muutin itse uuteen asuntoon, ja tästä tietenkin täytyy maksaa sitten takuuvuokra, ja sen takuuvuokra mä pystyin maksamaan suoraan heti helposti sen avulla, että mä olin säästänyt itselleni 1 000 euroa sinne puskurirahaan. Mut yleisemmin tätä puskuria voidaan käyttää semmoisiin vähän pienempiin juttuihin, esimerkiksi jos menee vaikka kännykkä rikki, tai joutuu huoltamaan tietokonetta, tai tulee joku lääkärilasku, tai tulee eläinlääkärilasku, tai
mitä ikinä. Tai esimerkiksi viime vuonna, kun tuli jättimäisiä sähkölaskuja yhtäkkiä, kun sähkö olikin aika kallista, niin näihin tämä puskuri on todella hyvä, koska sit sulla on käyttää sitä rahaa, että okei, tätä varten mä oon tätä säästänyt. Ja sitten esimerkiksi siinäkin kohtaa, jos sä rikkoisit vaikka sun kännykän, ja vaikka sulla olisikin kotivakuutus, niin siinä kotivakuutuksessa on kuitenkin aina oma vastuuosuus, mikä meinaa sitä, että sun täytyy kuitenkin aina maksaa vähintään se muutama 100 euroa siitä kännykän korjaamisesta. Ja siinä kohtaa, kun sä oot säästänyt itselle sinne puskuriin vaikka edes yhden kuukauden menojen verran rahaa, niin toi muutaman satasen laittaminen siihen kännykän korjaamiseen on todella paljon helpompaa kuin siinä kohtaa, kun sä elät sillä tavalla, että sulle ei ole rahaa enää 2 päivää ennen palkkapäivää. Tähän väliin tulee viesti kanavan yhteistyökumppanilta, joka on auttanut mua itseäni tosi paljon mun kryptosijoitusten kanssa. Eli siis tämän osuuden videosta on sponsoroinut Bitcoin-keskus, ja Bitcoin-keskus on opettanut mulle tosi paljon kryptovaluutoista. Sieltä mä oon oppinut muun muassa erilaisten kryptoprojektien perusteista, mä oon päässyt tutustumaan erilaisiin kryptopalveluihin, sekä Bitcoin-keskuksessa käydään aktiivisesti läpi myös kryptomarkkinan tapahtumia, sitä, mitä siellä graafeilla nähdään ja millaisia uutisia siellä on nähty, ja kaikki tää auttaa siinä, että mä pysyn kärryillä, että mitä siellä kryptomarkkinassa tapahtuu, minkä takia mun kryptovaluuttasalkku on nyt nousussa, miksi se on nyt laskussa, ja vaikka näihin asioihin ei yleensä löydy mitään 100% vastausta, niin se auttaa todella paljon sen oman sijoitussuunnitelman löytämiseen, kun tutustuu ja pysyy kärryillä siitä, että mitä siellä markkinassa oikeasti tapahtuu. Eli jos kryptovaluutat on sua kiinnostava sijoituskohde, niin kannattaa ehdottomasti pitää itses kärryillä siitä, että mitä kryptovaluuttamarkkinalla tapahtuu, ja itse mä käytän tässä paljon hyödyksi bitcoinkeskus.com-sivustoa. Mutta tosiaan monet pähkäilee sitten sen kanssa, että kuinka iso sen puskurin kannattaisi olla, ja monesti suositellaan, että puskuri olisi nimenomaan 2-3 kuukauden menoja vastaava summa, mutta jos sen saa ajan kanssa kasvatettua siihen, että se olisikin 3-6 kuukauden menoja vastaavan summan arvoinen, niin siinä kohtaa sen stressin saa hälvenemään vielä entisestään, ja koska tällä hetkellä tosiaan sieltä säästötililtäkin saa korkoa, niin se ei ole myöskään enää turhan panttina siellä tilillä, vaan sille tosiaan saa myös sitä korkoa. Ja jos sua itseä kismittää siinä se, että sulla on nyt vaikka 6 kuukauden menojen edestä rahaa jossain tilillä, mikä tuottaa sulle vaan 3% korkoa vuodessa, niin sä voit tehdä silläkin tavalla, että siinä kohtaa, kun sä saat yli 3 kuukauden menojen edestä sitä rahaa säästettyä, niin sä voit sen ylimenevän osan vaikka laittaa indeksirahastoihin ja yrittää sillä saada pientä lisätuottoa. Ja sit jos sä joudut käyttämään sieltä sun puskurista, niin sit myyt niitä indeksirahastoja ja siirrät niitä sinne säästötilille, jotta sulla on aina siellä se 3 kuukauden menoja vastaava summa. Ja tätä puskurin suuruuden pohdintaa vaikeuttaa tietenkin se, että jokaisen tilanne on täysin erilainen. Jos sä oot yksin asuja, sun kulut on todennäköisesti pienemmät, kun sit taas jos on vaikka perhettä, niin niitä kuluja voikin olla aika paljon enemmän, ja varsinkin niitä yllättäviä kuluja voi tulla aika paljon enemmän. Minkä lisäksi tähän vaikuttaa myös paljon se, että millainen sun oma työtilanne on. Koska jos sulla on esimerkiksi osa-aikainen työpaikka, mistä sä et oikein tiedä, että milloin sun tulee palkkaa ja milloin ei, niin silloin se puskuri on todella paljon tärkeämpi kuin silloin, kun sulla on sitten taas todella vakaa työpaikka, mistä sä saat oikein mukavaa palkkaa, millä sä pärjäät kuukaudesta toiseen. Esimerkiksi jos työskentelee yrittäjänä, niin kuin mä itse, niin olisi todella tärkeää, että se puskuri olisi vähän isompi kuin siinä kohtaa, jos on säännöllisessä palkkatyössä. Omalla kohdalla tämä ei ole ihan toteutunut, ja nyt mulla olisi tarkoitus ottaa tämä sitten kiinni, nyt kun ollaan noin 3 vuotta yrittäjänä töitä tehty. Ja sitten varsinkin, jos on perheellinen, niin tähän vaikuttaa tosi paljon se, että millaisessa paikassa asuu, millaisia kustannuksia siihen asumiseen liittyy, onko 1 vai 2 autoa, millainen työ puolisolla on, onko sillä säännöllinen työ, onko sillä osa-aikatyö. Ja nämä kaikki semmoisia asioita, mitä kannattaa siellä kotona puolison kanssa yhdessä keskustella, että paljonko teillä on yhteisesti säästettynä sinne puskuriin, onko teillä jonkunnäköisiä luottokortteja ja miten te olette varautunut sitä varten, että jos jotain yllättäviä kuluja tulee. Mutta tämmöisenä perusmuistisääntönä tähtää ainakin niihin 2-3 kuukauden menoihin. Ja on tosiaan tosi tärkeää, että tämmöinen puskuri on, vaikka sä olisit sijoittaja, vaikka sulla olisikin iso sijoitussalkku, niin on tosi tärkeää, että sulla on myös sen lisäksi se puskuri, mikä on erillisellä jossain säästötilillä likvidissä muodossa, koska silloin sä pidät erillään nämä 2 asiaa ja sun ei tarvii lähteä myymään silloin, kun sun sijoitukset on vaikka tappiolla, kun sä sit tarvitset sitä rahaa sieltä puskurin rahastosta. Mutta jos sä sit taas oot siinä tilanteessa, että sulla on tämmönen puskuri, mutta sulla ei ole sijoituksia, niin kannattaa myös ehdottomasti aloittaa se sijoittaminen. Ja näitä molempia voi kerryttää myös samaa aikaa, koska sun ei välttämättä tarvii saada näitä kaikkia heti kerrytettyä. Eli siis sä voit vaikka tehdä niin, että sä säästät ensi alkuun isomman summan puskuriin ja pistät pienemmän summan vaikka rahastoihin, ja sit pikkuhiljaa meet siihen suuntaan, että sinne sijoituksiin meneekin enemmän kuukaudessa. Ja tältä kanavalta löytyy paljon aloittelijoille suunnattuja sijoitusvideoita, joten kannattaa kurkata niitä, jos kiinnostaa. Mä linkkaan tämän videon loppuun yhden.
missä keskustellaan muun muassa indeksirahastosijoittamisesta. Mutta sitten täytyy vielä käydä lävitse, että miten tämmöinen puskuri sitten oikeastaan luodaan. No, tämä on todella helppo prosessi. Ensin sun täytyy vaan päättää, että mihin sä säästät sitä rahaa. Ja nyt tosiaan, kun saadaan säästötileillä oikeata korkoa, eli esimerkiksi Svea Economia Bank Norvegian maksaa 3,25% korkoa vuodessa, ja näillä tileillä ei ole mitään rajoituksia nostojen kanssa, niin tämä meinaa sitä, että ensimmäisestä eurosta lähtien sulle maksetaan korkoa sinne tilille. Ja koska näissä ei ole mitään rajoituksia, ja ne rahat siirtyy myös sun omalle tilille nopeimmillaan saman arkipäivän aikana, mutta viimeistään 3 pankkipäivän aikana, niin ei ole myöskään mitään järkeä oikeastaan säästää sitä puskuria ihan normipankkitilille, mikä ei maksa sulle mitään korkoa. Eli ensin kannattaa tutustua erilaisiin säästötileihin, ja tosiaan descriptionista löytyy linkki mun blogiin, missä on lista tämän hetken parhaista säästötileistä. Sit kun sä oot päättänyt, että minkä säästötilin sä avaat, niin avaat sen ja talletat sinne sulle sopivan summan rahaa. Sä voi heti alkuun olla vaikka vaan 20 €, ja sit lähdet pikkuhiljaa kerryttämään sitä kohti sitä 1 kuukauden menoja, ja sit pikkuhiljaa 2 kuukauden menoja kohti, ja sit jos sä saat jostain vähän jotain lisätuloja, jos tulee jotain joulubonuksia tai tulee jotain muita tuloja jostain muualta, niin sä voit aina lisätä sieltä sit vähän isomman summan sinne säästöön, jotta sä pääset nopeammin siihen sun puskuritavoitteeseen. Ja jos sulla sit taas on semmoinen tilanne, että tuntuu, että tuloista ei jää käteen, niin ensinnäkin tältä kanavalta löytyy paljon videoita siitä, miten voi säästää omassa arjessaan, mutta sen lisäksi täältä löytyy myös paljon videoita siitä, miten voi tehdä lisätuloja, eli mitä sä voit tienata ihan vaikka jo kotoa käsin pieniä lisätuloja, millä sä voisit kerryttää tätä sun puskuria hieman nopeammin. Helpoja tapoja tienata lisätuloja on muun muassa myydä jotain rojuja omista nurkistaan, hankkia jotain lisätöitä, hankkia lisävuoroja omassa duunipaikassa, tai sitten tutustua monenlaisiin erilaisiin sovelluksiin, jossa pääsee tekemään ihan täällä Suomessakin tommosia lyhyitä keikkatöitä, mistä maksetaan pieniä summia rahaa. Ja tosiaan näistä aiheista mä oon tehnyt videoita tänne kanavalle. Mä linkkaan descriptionin tommosen tienaamissoittolistan, siellä on useampia videoita tästä aiheesta. Ja jos sulla ei vielä oo sitä omaa puskuria tai se on liian pieni, niin ala kerryttämään sitä heti tänään. Pistä sinne nyt vaikka 10 € lisää ja tee suunnitelma siitä, että miten sä saat kasvatettua sen sinne tarpeeksi isoon summaan, jotta sä saat vähennettyä sitä stressiä ja saat mielen rauhaa niistä omista arjen raha-asioista. Mutta semmoinen video tällä kertaa, toivottavasti tykkäsitte ja saitte tästä paljon lisäinformaatiota, ja me nähdään ensi videossa, tyypit.